Heippa hei, tänään kuvataan Graftopiaa. Ja nyt te näette, mä rikon tää. Sitten mä kuolin vahingossa. Hei, muistakaa käydä mun velillä on käyttäjä kanava YouTubessa. Sen nimi on Abdi AN. Muistakaa mennä sinnekin. Ja nyt me pelataan, nyt me rikotaan nää. Vahingossa kuollaan koko ajan. Mä kuolen koko ajan vahingossa. Jos täällä kuuluu vähän ääntä, niin sori. Kato toi luulee, että siitä tulee YouTube-kanava. Tubettaja. Ketä? Suu. Kato sinä. Huomenna mä teen Huomenna mun veli tekee... Mitä sä teet? en mä tiedä, jotain haastetta tai Graftopia video. Ja mun kaverilla, silläkin on kanava, jos on Sampa SK. Muistakaa sinnekin mennä. Täällä me pelataan tänään Graftopiaa. Et sä pelaa, vaan mä pelaan. Kato tää, se on mun huijari. Kyllä mä pelaan. Mä Tuo on pelaan. mun käyttäjä. Niin. Toi on mun käyttäjä. Mun. Oikeesti se on mun velin käyttäjä, mutta mä halusin kuvaa, mä en tiedä mitä haastetta mä teen. No onks sun pakko tehdä jotain haastetta? No en mä tiedä. On varmaan. Sitten me hyvätään. Koska mennään Suomi Exteen. Häh? Kattokaa, se on mun käyttäjä. Ja nytten Niin? mennään Options, sitten tehdään Full Screen Mode. Niin. Mitä vitsiä? Full Screen Mode on semmonen, että koko näyttö niinku... Koko näyttö näkyy. Mennään Suomi. بس صار 3 دقايق. Okei, joo.